Näillä kahdella ruotsalaiset nyt pelaavat ja sumputtavat siinä viivan nyt niin, että Kallio ei päässyt täyteen vauhtiin. Suomen pitäisi saada nyt tämä vauhtipeli käyntiin. Ruotsilla on kaikki 4 miestä linjassa siniviivalla ja siitä ei kukaan lähde minnekään, kunnes sitten viedään kiekko väkisin ylös. Ja mylläkkä lähtee pyörimään. Kallio blokkaa oma miehensä pois. Parikymmentä sekuntia vielä jäljellä ja Nummelin odottaa sillä uudella soittimellaan siellä viivalla. Ja samalla suomalaiset pyörittävät Jokinen maalin edessä pyörimässä. Ja siitä haetaan jälleen Nummelin edellä vetämä eikä ja siellä Kallio maalin edessä! Ja siellä lepaa Nummelinin laulu laulaa sieltä viivalta iloista säveltä. Ja ajassa 47.06 räjähtää jubileini. Tomi Kallio taitaa saada mailansa väliin ja Suomi tinttaa ylivoimalla 1-1. Tomi Kallio maalintekijänä. Hän ohjaa sieltä Petteri Nummelinin laukauksen. Vaihtakaa pojat lisää mailoja. Vedetään täältä nälkämaan laulua vaikka 3 säkeistä, jos se auttaa. Nimittäin täältä tulee metsäläispoika vielä tasoihin. Tomi Kallio ohjaa siitä komeasti maaliluukulta ja syöttäjiä löytyy varmasti 2. Peli on 1-1, se on nyt tärkeintä, mutta peli on kesken. Se on yhtä tärkeä asia ja täällä on huutomyrsky valloillaan. Ja sitten väännetään Karalahti. Ja nyt vai sitten jollain ihmeen ilmeellä kiekko Padamatskin selän taakse. Ketran tulee pois, Suomi ottaa kuitenkin kenttäpelaa jälleen ja Purlanen jää vastaan. Suomi hakee nyt sitten, hakee tasoitusmaalia. Aikaa on vielä, sitä on riittävästi, mutta älkää menettäkö kiekkoa, painikaa, vääntäkää. Tehkää kaikkea mitä laki sallii, Koivu, Timonen, Koivu, 6-4 vastaan, on aikaa vielä, mutta nyt se täytyy tulla, ei tule. Selänteelle pelaakin paikka, Timonen, Koivu, 20 sekuntia, voi herra jestä sentään, tehkää se, Koivu, kiekkokimpaan ja Valjanen, vielä Koivulle, vielä jatkuu, 10 sekuntia, aivan hurjaa taistelua, Koivu, vetäkää, Lauva Helminen Lauva, ei voi, 2 sekuntia aikaa, 2 sekuntia aikaa, ja Venäjä on lyöty, Suomi tasoittaa, Kallaveen, eteen Karalahti, nyt saa itkeä, nyt saa huutaa, Suomi voittaa lohkon, ei muuta kuin hirveellä pönttöä pesään, eläköön Suomi, peli on tasan 6-4 vastaan, ja Vertaranta huutaa, ettei valittaa, papisee, hikoa, Suomen kautta, 59-58, ja Punakone on lyöty, Suomi voittaa oman lohkonsa, ei 2 sekunnissa tehdä maaleja, oi herranen aika, on vähän hiki pojat, on hiki, mutta niin on monella muullakin. Ja vielä viimeinen aloitus.